jälleen äärettömän kylmä suomalainen talvipäivä. Me olemme Poronnoukassa ja vieraanamme on Energiakomission puheenjohtaja Jaakko Parantainen. Terve. Terska. Mikä on suomalaisen energian tila tällä hetkellä? Mistä me sitä saamme? Nyt tästä voimalaitoksesta pöliää. Aivan. Mikä on teidän kantanne ydinvoimaan? Niin, ihminen tuo maapallon pikku kusiainen, hän luulee olevansa Jumala. Ihminen luulee hallitsevansa kaikki energiamuodot, kaikki voimat. Kyllä mun mielestä tommonen uraanin kanssa pelleileminen, se on hiukan riskaapeliä hommaa. Nimittäin se kun toi pannu lämpiää, se kun poksahtaa kuule, niin siinä lähtee kakkokin kuule kauas Plutoon. Niin, mutta kyllähän me täytyy varmistua siitä, että suojajärjestelmät ovat asianmukaiset. Niin, ydinjäte. Mihin se laitetaan? Juu. Sun kellarin ne tynnyrit sinne vaan porisemaan, niin. Sä siellä juot kahvia ja kattelet urheiluruutua. Ei niitä mitään vaaraa ole. Tämä on vartti oltu tässä ja päät on vihreänä kuin paviaanilla. Käsi lähtee irti kohta. Mätä kasoja. Nyt lähdettiin baariin tai johonkin. Tää on ihan törkeetä. Mulla on aika Kiitoksia. Tapaamme jälleen viikon kuluttua.